Jeesus on sanonut, jos veljesi on tehnyt syntiä, ota asia puheeksi kahden kesken. Mutta ellei hän kuule sinua, niin ota mukasi yksi tai kaksi muuta. Ja ellei hän kuuntele heitäkään, ilmoita asiasta seurakunnalle. Ja jos hän ei tottele seurakuntaakaan, niin suhtaudu häneen kuin pakanaan. Jos syntejään ei pyydä anteeksi, synnit sijoitaan sinuun. Ja synnin palkka on ikuinen helvetti.